Kädet nousee ylös. Kädet nousee ylös. Peppu pitkällä taaks. Anna mennä. Peppu pitkällä taaks. Hyvä. Ja jalat lähtee mukaan. Katso. Työntää. Työnnä. Työnnä taakse. Pakaralihas tekee töitä. Hyvä. Työnnä, työnnä. Pakaralihas tekee töitä. Anna mennä. Ja vielä työntää. Hyvä. Peppu pitkälle taakse, alaspäin mentäessä. Hyvä, muista polvien ja nilkan asento. Ja viimeiset, lähdetään lattialle, selinmakulle. Ja täältä polvet ovat koukussa, kädet voi levätä lattialla. Ja näin nostetaan lantio ylös. Nosta. Ja nosta, sieltä lähtee, hyvä. Nosta. Ja vielä. Hyvä. Lantio nousee ylös. Hyvä, muista, ettei peppu välillä kosketa lattiaa. Liike on jatkuva. Hyvä, jalka päälle. Jalka. Anna mennä, anna mennä. Tehdään tiukkoja takamuksia. Ja suorana. Anna mennä, nosta, nosta, nosta. Taistele, taistele. Ja jalka vaihtuu, hop. Hyvä. Vielä nousee. Ja sama suorana, ylös. Ja ylös, pinnistä, pinnistä. Hyvä. Ja vielä perusnostot, nosta. Ja vielä. Tehdään pepulla töitä. Ja vielä mene. Nosta. Hyvä. Ja sieltä jätetään lantio ylös, polvet yhteen. Yhteen, auki. Yhteen, auki. Yhteen, auki. Huomaa, peppu pysyy ylhäällä. Anna mennä yhteen ja auki. Peppu pysyy ylhäällä. Paina, paina. Anna mennä. Hyvä. Vielä menee. Ei tunnu missään vielä. Näin saadaan tiukkoja takamuksia nopeammin kuin huomaatkaan. Hyvä. Muutama vielä. Ja sieltä jalat yhteen. Hyvä. Nosta. Nosta. Polvet, nilkat yhdessä. Nosta, nosta. Ja vielä nousee. Hyvä, anna mennä. Nousee. Ja viimeisiä viedään. Ja nosta ylös. Ei ole paljon enää jäljellä. Hyvä, polvet, nilkat pysyy tiukasti yhdessä. Ja nosta, hyvä. Ja viimeinen. Ja sieltä noustaan istumaan. Ja muistathan vielä venytellä pakaralihaksia. Esimerkiksi tällainen asento venyttää hyvin näitä suuria lihasryhmiä. Ja ensi viikolla onkin vuorossa jälleen vieras ja hän on meille kaikille tuttu mies, Jari Sarasvuo. Hei!